Tuli tänne kentälle, mutta mä oon unohtu tää laukku, niin se on passi, lompakko ja kaikki. Onneksi mä kuitenkin. Tuota lompakko käteen, siis ollaan taas rahaa ja kaikki. Yeah. Maksot takas. Yeah. Annon vielä kaari kysyä. Anno olisi joutunut maksamieheksi. Kiitos. Kästä aikaa tervetuloa mun blogiin. Mä kerron vähän kuulumisia tää Thaimaasta, tää MM-kisojen 2021. Miten tänne maahan päästiin ja mitä kaikkea sinne tarvittiin. Matka meni ihan hyvin, niin kuin kaikki paperisota, mitä tuosta piti hoitaa ennen matkaa, niin ei se ole niin vaikea, mitä se oikeasti niin kuin lukee ohjeissa. Thaimaan valtio vaatii on toi koronapassi ja paluulennon kuitti, että niin kuin siinä on selkeät menoja ja sitten on niin kuin paluu maasta poistuminen. Sitten mikä tää on SHA Plus hotelli, mikä on valtion hyväksymä karanteenihotelli. Ja sit pitää olla toi negatiivinen, RT-PCR-testi, mikä pitää olla 72 tuntia ennen lentoa. Ja sitten sen testi voi katsoa vaikka Finnairin sivuilta, että saa paremmat ohjeet. Sieltä mä ainakin varasin itselleni. Ja sitten sen jälkeen vasta pystyy tai voi hakea sitä Thai Passia, mitä Thaimaan valtio vaatii sen. Kun sä varat sitä karanteenihotellin, niin varmistat, että se on paketti, että siihen sisältyy kuljetus, ruuat ja sitten yksi koronatesti. Mulla kävi vähän huono tsäkä, mä oon niin hyvä näissä hommissa, että mä varasin pelkästään karanteenihotellin, niin sit mä tulin kentälle, niin siellä ei ole ketään vastassa, niin sitten niin joutuu sit maksaa ekstra rahaa, kun ei joutu säätää sitä. Eli kannattaa tehdä huolella se hotellivaraus ja kaikki nämä paperit. Lentokentältä ne ottaa sut kyytiin ja matkalla hotelliin ne vie sut sairaalaan, ottaa koronan testin, ja jonka jälkeen sä oot hotellille, sä kirjaudut sinne sisälle ja sitten ne ohjeistaa niinku kaiken, mitä sä teet. Eli sun pitäisi lataa vähän sellainen niinku koronavilkku taimaalainen, että ne näkee, että missä sä liikut ja näin. Ja sitten ne ilmoittaa sulle sitten, koska se karanteeni loppuu, että se on maksimissaan 24 tuntia, että sun pitää olla siellä huoneessa. Mulla kävi sillä, että sitten kun mä saavun hotellille, niin mä nukahin ja sitten mä en tiedä, näekö mä unta vai soittiinko joku mulle oikeasti, että hei, sun karanteeni loppui. Mä olin parin tunnin sisällä, mä heräsin, mulla oli niin kova nälkä, että mä lähdin suoraan ulos ottaa roti pancakea ja mulla oli niin tietysti jetlagista, ei mitään järkeä. Sitten mä tulin takas, mä hiffasin, että ei hitto, että ei ole tullutkaan mitään viestiä. Mä laitan viestiä Hannulle, että onko tää, niin kuin, soittiinko teillekin joku, että saat mennä vapaaksi, liikkuu vapaasti. Ollaan Pattajalla täällä treenikämpillä Kongtornin salilla, Hannu toi meidät tänne. Ja huomenna me lähdetään takas meidän kisahotelliin. Tää Pattajan meininki on vähän kuollut, että täällä ei ole paljon turisteja. Et moni yritys on kaatunut täällä. Et huomaa täys eron, mitä mä olin niinku pari vuotta sitten. Mä tulin Pattajalle, tää meno on ihan sairas. Mut nyt tää on ihan niinku haamukaupunki, että tosi vähän ulkomaalaisia. Ja käy vähän sääliksi tää Pattaja-meininki, mutta ei mua haittaa, mä oon kisareissulle, et ei tässä mitään niinku...
Treenit on mennyt ihan hyvin ja paikat on, niin ollaan käyty hieronnassa ja paikat tuntuu, että ne on vähän auennut, että mut nyt tämän päivän sisällä tuntuu, että on saanut joku ruokamyrkytys, tulee niin kuin molemmassa suunnassa ulos. Mä en tiedä, mitä Suomen maajoukko on syönyt. Mä laitoin niitä vähän maistaa raakaa katkarapua, että ei ollut ihan hyvä idea siellä Suomen maajoukko. Kaikki on paskoa ja oksentaa samaan aikaan. Ja toivottavasti ainakin painoon päästään, että ei siinä mitään. Maanantai alkaa kisat tosiaan, niin pitäisi tulla joku linkki IFMA YouTube-kanavalle, mutta jos ei tuu, niin täällä joku suomalainen varmasti live-striimaa, mutta mä laitan siitä lisää mun sosiaalisen median IG:n kautta vaikka. Mutta laittakaa mun kanava seurantaa, niin mä laitan kuulumisia ja mä blogailen tänne, mitä tänne taivaanhan kuuluu ja miten pitkälle päästään näille nyrkeille. Missi check on nälä. Oni nas, oni gas, sun daami on tää. Älä oo hädäs, get a woody badass, yhä kuvillaan.